joillain esityöllä on semmoinen ongelma, että yleisö tuppaa tulee liian lähelle. Minulla ei ole ollut sitä enää vuosien. Minä olen miettinyt, mikä olisi näyttävämpää kuin heitellä moottorisahaa. Kyllä, se on hyvin mukana, mutta ei niinkään. Minä en tiedä, miten tämä pysäytetään. Sitten Niko, sapeli. Laita sapeli siihen minun paikanlaudattavaan käteen, siihen vaan lättää. Olut ei ole kelvannut kenellekään, mutta tässä on omena, jos joku haluaa, niin siinä. Ei mitään hätää, me on tehnyt tämän satoja kertoja. Tänään meillä on semmoinen fiilis, että tämä onnistuu. Jätkää tikissä. No saisi tietenkin heitellä 3 moottorisahaa.